No niin, moro vaan kaikille. Meillä sen nimi on Jonttu Loksi ja tervetuloa mun emittää pari Davidea aiemmin on, että tämä puhelin pelasti laulukanavan. Joo, tämä pelasti kyllä pari muutakin kanavaa kuin laulukanava. Eli esimerkiksi Timattikuution sekin. Ja joo, eli tämä puhelin pelasti mun laulukanava, eli minä pääsen tekemään kiertueen loppuun, jos mä haluan. Ja joo, nyt on sitten kaikki tärkeät kanavat niinku tässä uudella puhelimella. Joo, näin on. Mä olen iloinen siinä, että onneksi mä muistin, että mulla on tää A02. Niin onneksi mä muistin, että tätä puhelinta en oo tyhjentänyt. Et joo. Ai että. Minä rupen taas tekemään lauluvideoita ja laulukiertueita ja pääsen tekemään kevään kiertueen loppuun ja sitten minä pääsen tekemään siitä kesäkiertuetta tai jatkamaan. Joo. Ai että. Ihan uskomatonta, että tää puhelin pelasti mun laulukanavan. Uskotaan tai älä. No. Minä en jonkun. Miten on todisteeksi, että joo. Näin on. Ai että. Mä oon niin iloinen, kun mä sain mun laulukanavan takaisin. Joo, se oli siinäkin, kun ei saanut juuri yhteyttä. Se valitsee kyllä. Niin se oli siinä kiinni, että mun piti olla niinku kirjoittaneena jollain muulla laitteella, niin mä saan yhteyden. Ja nyt minä teen niin, että minä vaihan numeron vanhasta pois. Ja joo. Jos se tukin niin, että jos mä jossain vaiheessa taas teen tehtaspalautusasetukset, eli nollan kaikki jutut, niin. Sitten pääsee helpommin kirjoittumaan laulun kanavalle sisään. Kun mulla on vielä laulun kanavalla aina vanha numero vielä sille. Jos mä haluan lähettää kännykkään se mun vahvistuskoodi, niin se lähettää siihen mun vanhan numeroon, joka ei ole enää käytössä, niin se ei tule tähän puhelimelle tai numeroon tekstiviestiin. Se tulee siihen vanhan liittymään ja vanhan numeroon. Niin siksi mä aion vaihtaa numeroni, että mä saan jatkossa sitten vahvistuksen vahvistuskoodin laulukanavalle. Joo. Mutta minä arvasin, että tämä puhelin pelastaa ja niinhän se teki. Kiitos. Joo. Mut joo.
Se on sitten moro. Tilaa kanavaa. Niin. Et missä on mitään.